Ai että on kiva tulla taas kuvaamaan uusia YouTube-videoita. Mä en oo pitkän aikaan jaksanut tai edes pystynyt kuvaamaan YouTube-videoita tänne YouTubeen. Mutta vihdoin mä pystyn. Ja nyt me pelataan modia nimeltä Herobrine modi. Täältä. Sitten tutorial, miten tehdä Herobrine alttari. Keskelle netherrack. Tälleen sivuille kultakuutiot, punakivisohdut tai redstone torchit. Herobrine alttari keskelle. Apua! Apua. Mitä, älä naura siinä vieressä. Sitten tällä ja bam. Noin. Häh? Mä en kuule yhtään mitään. Ei me pysty ottamaan sitä kanavaa. Ok. No, aloitetaan. Elikkä nyt täällä maailmassa on Herobrine. Nyt tulee klippi siitä, miltä Herobrine näyttää. Herobrine on 5 erilaista. Tässä on ykkös Herobrine, on soturi Herobrine tyyli. Tokana on vakoja Herobrine. Sitten on rakentaja Herobrine. Sitten on maagi Herobrine. Ja sitten on stalkkaja Herobrine. Mikä taas pyy on? Mikä sinä olet? Sä olet joku surkea kakka Herobrine ihan oikeesti. Vihdoin hiljaisuus! Mutta siis, aloitetaan hakkaa puuta täältä. Minecraftin pieni jättipuu. Toinen Minecraftin pieni jättipuu. Nice. No harvinaisiksi. Iida ihan... Ei tää on niitä pienimpiä jättipuita. Mun virhe. Toi on pieni jättipuu. On harvinaiset näitä on. Iida! Mä oon normaalisti tässä. Käännytään vähän. Näin, nyt ei näy Iidaa ärsyttävä. Iida on tässä vieressä. Ärsyttävä ihminen. Todella ärsyttävä. Ok, elikkä tässä on siis nyt tapahtumassa sillä, että mä lopetan tän maailman. Seuraavan maailman mä spannaan Pikkusaarelle. Menen seuraavaan maailmaan. Ja sieltä aloitan hullun let's play. No mä leikkaan sen kohan pois, mutta joo. Ihan... Hei, Minecraftin pieni jättipuu. Ok, hakataan tää tästä. Mä pystyn... Jes, se modi toimii. Elikkä mä pystyn... Tää on ihmeellistä, sillä Minecraftissa ei pysty ilman yhtä modia tehdä tollaan. Ja ihan oikeesti. Mä kerään nyt kiveä. Ja tehdään nää uuni. Ja... Uuni. Ja no... Katsotaan vähän tätä lähiympäristöä. Hei, tässä on Steven tai Aleksin mökki. Moi, se edittö oli täältä editointipöydältä. Muista jättää nyt se tykkäys ja tilata se kanava, niin me päästään 50 tilaajaan tänä vuonna. Mä haluan... Ei ehkä 50, 30.
7 tilaajia vielä, niin päästään 30 tilaajan. Ja ihan oikeesti, mulla on maailman hirveimmät hiukset tällä hetkellä. Minä saan poistua täältä, et sinä. Mä saan poistua, sinä et. Ankat saa poistua. Se on sääntö. Ja röllit. Sä et oo kyllä rölli, Alex. Sä et oo rölli, Alex, sitten. Joo, Alex. Sä et lähde mihinkään. Onko selvä? Hyvä, on selvä. No, tehdään tästä. Googletaan, että mikä on Minecraftin rautakerros. Minecraftin paras perros. Tää rautaa. Minä on heti kun me pystytään, me tehdään sitten rautafarmi. Mennään tänne vaikka. I'm good. Todellakin. Ok, 2-67. Elikkä generator. Vähintään 2. Enintään 67. Sitten muodosta 30. Eli mennään 30 kerrokseen. Ja me ollaan nyt kerroksessa 50. Rautaa! Ja lisää rautaa. Ai että tätä rautaa on kiva saada. No niin, 6 rautaa. Tämähän oli hyvä löytää. Katsotaan, jos löytyisi vielä enemmän rautaa tästä. Tilannepäivitys. Ok, mä kävin. Aivot toimikaa nyt. Näin, elikkä. Mä kävin siinä kaivureissulla siellä luolastossa, tai no, kaivoksissa. Sieltä mä löysin 6 rautaa. Joo, ja sitten hei, tässä on sulla paljon paremmin ja nopeammin. Mutta sitten, miten minä pääsen ulos? No, tällä tavalla. Oi Alex, nukutaan tässä yön. Mutta siis. Nähdään parin tunnin päästä. Mä en ehdi enää kuvata lisää klippejä, mutta tää on nyt vika klippi tästä, joten tulee kakkososa parin päivän päästä. Ja mä julkaisen ne samaan aikaan, niin voitte kattokaa aika tää ja hei hei! Tästä tulee vielä epinen thumbnail-kuva. Näin, siinä se oli.